jotain, mitä toivoisi näkevänsä vain painajaisissa. Äsien tsekki hyökkääjä Jaroslav Otevrel, joka on kohta kuvassa keskellä, numero 89, kompuroija, ajautuu Jypin Vitali Karanovin eteen. Yhteen törmäys on raju ja Otevrel jää makaamaan liikkumattomana jäähän. Tilanteen vakavuus on heti selvillä ja Otevrel kiiretetään Satakunnan keskussairaalaan. Tämänhetkiset tiedot miehen voinnista ovat surullisia. Ässien lääkärin Antti Hakkiluodon mukaan kyseessä on luultavasti kaularangan vamma. Jaroslav Otevrel ei pysty tällä hetkellä liikuttamaan raajojaan, eli on halvaantunut kaulasta alaspäin. Jääkö tämä tilanne pysyväksi, se selviää vasta lähipäivien aikana. Näin kommentoi jääkiekon SM-liigan toimitusjohtaja Urpo Helkovaara tuoreeltaan Otevrelin loukkaantumista. Mä olen saanut paikalla olleen erotuomaritarkkailijan Pertti Juholan raportin, jossa hän toteaa, että kyseessä on pelaajien yhteystörmäystilanne, ei laidassa vaan maalin edustalla, ja hän luonnehti tapahtunutta puhtaaksi onnettomuudeksi. Eli kun on kysymys tällaista vahinkotilanteesta, niin ilmeisesti tässä ei ole jatkon suhteen mitään tehtävissä esimerkiksi sääntömuutoksilla tai muuten. Se tieto, mikä minulla tällä hetkellä on, niin tämän suuntaiseen ei ole mitään tarvetta. Että asiat on ollut vain siinä, että olen pyrkinyt saamaan selville, miten tälle pelaajalle kävi, että onko siinä jotain toivoa. Meillä on kyllä aikaa sitten miettiä tämän tilanteen muita jälkiseurauksia. Totean sen, että tässä tilanteessa ei kenellekään pelaajalle ole tuomittu mitään rangaistusta, eikä erotuomaritarkkailija nähnyt siihen yhdeltä näkemältä myöskään mitään syytä. No tämä on nyt toinen tällainen vakava loukkaantumistapaus vähän ajan sisällä täällä Suomessa. Onko tämä nyt pelkkää huonoa tuuria, että tällaisia on nyt jälleen kaksi sattunut peräkkäin, vai onko jostakin muusta kysymys? Mä en mielelläni näe sitä, että mistään muusta on kyse. Tämä on todella traagista ja todella surullista näiden pelaajien ja suomalaisen jääkiekkoilun kannalta, että näin on käynyt.